No niin, hyvää huomenta ja tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Tässä videossa käydään vähän Turussa kattoo kamppailua, ajetaan moottoripyörällä ja käydään vähän läpi omia. Se on semmonen real talk tyylinen juttu omista ajatuksista treenaamisen kanssa ja mitä se oli ennen, silloin kun kamppaili enemmän ja miten se muuttui sitten tämmöiseksi mitä se on nyt. Niin käydään vähän niitä läpi ja nyt käydään hakea auto ja käydään vetää nopea kardiosetti salilla. Sitten pitää käydä heittää Anna lentokentälle ja illalla vielä rintatreeni. Ideana lähtökohta olisi se, että sinä katsoja pääset vähän tutustumaan minuun, kuka minä olen. Joo, nyt haetaan auto. Puoli tuntia pyörää tehty ja ei tästä reenistä sen enempää, kun kohta alkaa tulee 200 tilaa täyteen. Ylittänyt jo omat odotukset täysin siinä mielessä, että en olisi ajatellut, että välttämättä tulee yhtään tilaa ja nytkin alkanut videoiden näyttökerrat hiposta tonnia per video. Niin tulee kyllä tosi hyvä ja motivoitunut fiilis ja kiitos siitä teille kaikille, ketkä näitä katsotte. Ja tosissaan jos tällainen fitness lifestyle sieltä kiinnostaa, niin ota kanava tilaukseen ja me jatketaan hommia. Ok. Siinä nyt ensimmäinen mitä podauskisojen jälkeen tulee tapahtumaan. 60 minaa rikki, 45 minaa pyörä, 15 juoksu. Niin ei mitään, nyt äkkiä kotiin. Nopeasti työt jatkuu. Sitten vielä Anna lentokentälle. Joo, let's go. No niin, Anna viety lentokentälle. Anna lähti Kroatiaan viikoksi meikällä 7 päivää poikamiesboksi elämää täällä. Nyt pikaisesti kämppäkuntoon, pääs tossa pakkailuissa sun muissa vähän kämppä huonoon kuntoon, niin nyt nopea siivous. Joo, sitten tuolla pihalla odottaa 2-pyöräinen. Eli kämppäkuntoon. Ajattelin, että ehkä voisi käydä jossain kahvilla perjantain kunniaksi. Todella kaunis keli. Illalla treeni. Käydään vähän läpi, että minkälainen meikä oli ennen urheilujuttuja ja minkä takia aloitin treenaamiseen ja minkä takia myös sinun kannattaa aloittaa, jos et jo sitä tee. Let's go. No niin, siis nyt iso pahoittelu. Rehellisesti unohdin kuvata salitreenistä mitään. Käytiin Petterin kanssa tekemään olkapäätä ja rintaa. No, tämän videon tarkoitus ei nyt varsinaisesti olekaan ollut mikään treenivideo, mutta joo, unohdin tosissaan kuvata sieltä mitään. Ja nyt kävin vetää pitkän lenkin moottoripyörällä, niin tänään kuvaamista jäi vähän niin kuin lyhyeksi. Huomenna kuvataan sieltä Hamarasta sinne matkasta ja katsotaan tuleeko mitään muuta. Mut joo, nyt perjantailla viettoa, ei mitään sen kummempaa. No joo, nyt lähdetään ajaa Turkuun ja kattoo Hamaraa. Kaverit siellä lyömässä ihmisiä päähän, tulee hyvä reissu. Turuseen. Mitä tässä kohtaajassa pitää sanoa? Palataan kuvia tunnelmaan. Let's go! No niin, nyt ollaan Turkuseen saavuttu ja mennään syömään Jessen kanssa Tinttoon. Tintto. Työkaveri suositteli, toivottavasti on hyvä mesta. Katsotaan, sit sen jälkeen lähdetään Hamaraa kattoo myllytystä. Let's go. No niin, nyt on Tintossa käyty syömässä härän pita, joku tommonen setti. Aika bangeri. Niin, Korean barbecue-meininki. Niin kun sanoisin, että kokonaisuudessa annos oli kyllä ihan huippuluokkaa, mutta ei hirveästi tykkää korianterista. Niin ehkä oma virhe siinä mielessä. Nyt kupittaa palloiluhallille. Tapahtuma on alkanut 4 minuuttia sitten, eli vähän myöhässä, mutta pikkuhiljaa suunnataan sinne päin. Pitää keksiä vaan joku kyyti. Sisään punaiseen kulmaan Kasper Virtanen!
koko Kupittaan palveluhallille saavuttu tapahtuma käynnissä kovaa tahtia. Aika paljon porukkaa loppupeleissä ja siisti kokonaisuus, mutta vaan jännitetään, että kaverit pärjää hyvin. Toivottakaa tervetulleeksi isoin äänin Miro Ruoska Honkanen! Romeo Tanvera! Yes. Lisää, kama on hyvä. No niin, Hamara nähty ja 2/3 voitti mitä piti voittaa. Romeolle tosi tärkeä voitto ja totta kai Miro toinen ammattilaisvoitto. Ihan huikea nähdä vanhat treenikaverit pärjää Veetillä, tiukka matsi. Tällä kertaa kaveri oli vaan parempi. Mut joo, nyt tästä katsotaan mihin päin lähdetään ja mitä ilta tuo tullessaan. Kuulitko ajat? En mä sano, että kuulen. No niin. Tuolla Selim Vainikan kanssa treenille. Katsotaan rintahauissetti mestari kanssa kuntoon ja katsotaan tuleeko tähän häneltä muuta, mutta nyt vaan kova treeni päälle. No niin, treeni saatu pakettiin ja jäätävän pitkä treeni ja siis hyvä treeni, todella kova treeni. En ole pitkä aikaa treenannut näin kovaa. Ja huomaan kyllä kun treenaa yksin vs kaverin kanssa ja jotenkin näin kovatasoisen salitreenan kanssa, että what's up. Niin joo, hyvä treeni. Kunhan Selim tulee tähän takaisin, niin käydään vähän äijän tulevaisuuden pläänejä läpi ja näin, mutta joo, hyvä treeni. No niin, nyt Selimin kanssa treenipaketissa. Oliko hyvä treeni? Oli kyllä tosi hyvä treeni ja mukava oli olla Villekaan pitkästä aikaa salilla. Viime kerrasta on jo Milloin käytiin viimeksi Porvoossa. Oliko viime vuonna? Vai kisasiks me silloin? Oliko se niinku kisakausien välissä? Äijä oli silloin jo Suomen mestari. No sit on 1,5 vuotta ainakin. Joo. Ja veikkaan, että se on silloin kevät- ja syyskauden välissä. Joo. Mites 23 kesällä. Joo. Nyt te dietillä? Dietillä jo 5. viikko jo tulee päätökseen ja syksyllä taas kisaamaan. Minne? No pääpaino tietysti kotimaassa SM, NF:ssä syksyllä ja sitten no sit on Ruotsissa on ilmeisesti Pohjoismaiden mestaruus. Joo. Kisat se olisi sellainen hyvä, kun se on niinku lähellä ja todennäköisesti ihan hyvä ja hieno kisa. Joo. MM-kisat sitten totta kai jos paikka vaan irto SM:stä ja Joo. siinä ne. Katsotaan jos vielä on intoa sitten jotain fiksuja kisoja niin sanotusti, mutta onhan siinä jo, jos 3 kisat saa ja tosissaan ne MM ja katsotaan. Kyllä. Näillä Ja alustavilla eväillä. mitä ilmeisemminkin, niin meikä pääsee nyt toivottavasti syksyllä kisaa sitten. Se on SFUn puolelle. Ja se meinaa sitten vissiin sitä, että pitäisi Selimiin vastaan skabata. Kyllä näin on ja yrittänyt puhua jo Ville ainakin 2 vuotta kisaamaan. Kaveri on tosi lahjakas ja
vähän pettyin, kun se sanoi, että menee SKL-puolelle syystä toisesta. Mutta nyt on mahdollisuus päästä SFU-puolelle ja on tosi innoissaan. Saa Villekaan matsata ja tulee tiukka skaba. Tosin on siellä muitakin ja ei voi yhtään aliarvoida tietenkään ketään missään nimessä. Et Suomessa löytyy paljon kovia kisaajia, mutta ei päästä ketään helpolla, varsinkaan Villeen. Kommentoikaa kumpi voittaa, meikä vai Selim. Nyt ei saatu mitään poseerauksia tähän näin, mutta naaman perusteella. Ei, Ville on pirun kovaa. En tuu pääsee helpolla. Noniin, ei meikäkään. Mut joo, nyt vaan takas Porvooseen ja homma jatkuu. Meikä lähtee Lappeenrantaan kotiin. Yes. Eli videon alkuperäinen idea oli ehkä kertoa vähän tarkemmin siitä, miten on niinku aloittanut treenaa kamppailupuolella, vapaaottelua. Sieltä siirtyin sitten kehonrakennukseen ja nyt enemmän sitten hybridimallitreeneihin. Niin aloitin tosissaan vapaaottelun muistaakseni ehkä joskus 15-vuotiaana. En ollut mikään urheilullinen ihminen silloin. Nuorempana skeittasin, mutta ei niinku urheilusta tietoakaan ja sitten niinku joku sen kipinän vaan sytytti, että niinku vapaaottelu on se siisti juttu. Katoin jotain Rampage Jackson highlightteja YouTubesta ja fiilistelin niistä tosi kovaa ja sitten aloitin vapaaottelun peruskurssilla ja sitä treenasin siis about 10 vuotta ja silloin se treeni oli tosi niinku tekniikkapainotteista. Treenejä oli monta kertaa viikossa, treenattiin tosi paljon tekniikkaa, voimapuolta tosi vähän, mutta meillä oli niinku kesäksi ohjelmat, millä treenattiin, mutta se oli niinku omalla kohdalla, vihasin salitreenaamista, vihasin juosta, tykkäsin vaan vapaaotella, lyödä, painia, se oli niinku tosi kivaa. Ja sit siitä kuitenkin, kun kävi mitä ilmemmäksi kävi, että ei niinku, tästä ei tule uraa ainakaan itselleen, niin sit se vaan jäi koko ajan pois, alkoi tekemään enemmän töitä tehtaalla ja portsarihommissa ja sit se vaan niinku jäi, kuoli siihen se unelma sen lajin suhteen ja sit siinä oli tosi outo semmonen välitila sen suhteen, että vapaaotteluaikana oppi tykkää urheilemisesta tosi paljon, oppi tykkää itsensä haastamisesta ja sit se jäi pois, niin sit tarvitsi jotain uutta. Korona-aikaa aloin käymään salilla sitten, tekee niin kuin viime videossa sivusinkin, niin voimaa, podailua, aloin katsoa YouTubesta paljon podailujuttuja ja sitten se siitä treenaaminen on muovautunut tähän, mitä se on nyt, että käy vetää kestävyyttä, monipuolista, kokonaisvaltaista treeniä sellainen, että tavoitteena näyttää hyvältä myös se, että on suorituskykyä ja kokonaisvaltaisesti hyvä terveellinen kondis on nyt ideana. Ja aiemmin nuorempana ei oikeasti kiinnostunut mikään muu kuin pelata Xboxia vaan ja sit se vapauttelu ja sitä vähän söi pois, et ei niinku, se muodostui siitä semmosesta hyvin geneerisestä langanlaihasta. Joo, eli siis tosi niinku melkein anoreksian rajoilla 65-kiloinen semmonen ei täysin mitään saamaton. Ja vapauttelu siinä mielessä pelasti meikän, että opin nauttimaan siitä, että niinku siitä haasteesta, minkä joku asia voi tuoda ja se, että sen ylittää, niin miten hyvä olo siitä tulee itselleen ja sitten se ruokkii vaan sitä eteenpäin menemistä ja kasvamista siinä mielessä. Ja se on ollut tosi läsnä niin kuin salipuolella uusien enkkojen rikkomisessa ja sitten juoksussa pidempää matkaa, mikä kulminoituu totta kai maratoniin, niin noi on ollut semmoisia asioita, mitkä on ollut tosi siistejä kokea tässä matkan varrella. Mutta joo, loppupeleissä tästä videosta ei nyt tullut yhtään sellainen niin kuin piti tulla, iso pahoittelu siitä. Ja tää on oppimatka meikälle, joka video vähän paremmin kuin viime kerralla, vuoden päästä on varmasti ihan eri tasosta tuotantoa. Mutta joo, nyt alkaa olla takki aika tyhjä, en keksi enää mitään sanottavaa, joten kiitos, jos jaksoit katsoa videon. Ensi videossa käydään vähän läpi omaa treenijakoa, miten on rakentanut sen, mitä haluan saavuttaa sillä tällä hetkellä, joten jos kiinnostaa, niin palataan asiaan ensi viikolla. Tykkää, jos tykkäsit, kommentoi, minkälaista sisältöä haluaisit nähdä jatkossa. Tilaa kanava, jos tällainen vastaavanlainen kiinnostaa. Palataan ensi viikolla. Moro!